Ensimmäiseksi kirjoitin nimen ja tehtävän. Sen jälkeen kopioin koko tekstin, muutin fonttikokoa 18 ja tavutin myös tekstin. Sitten huomasin, että oli parinnettu turhan enttereitä, joten näytin piilomerkit ja korjasin turhat entterit. Sitten muutin riviväliä 9,5. Muutin fonttikokoa, lihavoin ja laitoin alleviivaukset ja sitten muokkasin muokkaussiveltimellä otsikot. Ja sitten sisäisin vielä kaikki kappaleet. Sitten kirjoitin oman nimen, laitoin päivämäärän ja sivunumeron ja tallensin tiedosto.